Tässä Jami Kuparinen Häkkiradio täältä Turusta, Turku Fight 5. Mulla on ensimmäisen vapauttelun ammattilaismatsin voittanut Kristian Maijala, joka voitti Juho Kahronajon kaikin tuomari ääni. Kerros vähän matsin kulusta. No joo, matsia lähti ja sähäkkäästi pystyottelussa ja vaihtiin siinä muutamia iskuja ja sitten mä taisin yrittää jalkoihin siinä heti siihen perään. Taisi olla sitten, taitti mennä mattoon siinä sen jälkeen sitten. Tämä oli sun ammattilaisdebyytti, niin miltä tuntui? Jännitti ihan perkeleesti. Tää sillä lyhyt oli valmistumisaika tähän viikko. Ja sitten ei ole hirveästi tullut reenattua näillä 5 minuutin erillä, niin tuntui se helkatin raskalta. Että. Sulla oli aika painivaikutteinen toi taktiikka, niin sulla on ilmeisesti painitaustaa. Joo, semmoinen 13 vuotta ollut 6-vuotiaasta lähtien oikeastaan tuonne intti-aikoihin, niin grekoa ja vapopainia, niin siitä se lähti kaikki. Nyt on ensimmäinen matsi voitettu, niin onko lisää tulossa? Kyllä, varmasti jossakin tulevaisuudessa. Jotain ensin tuota kuntoa vähän kohdilleen ja tekniikkaa, niin kyllä varmaan sitten lähiaikoina. Hyvältä näyttää, kiitos haastattelusta.